piuha tonne. Pistä Joni Teosen. No niin, moi. Moi. Tuntuuko, että pysyy? Joo, hyvin pysyy. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Noniin. Noniin. Onko se valmis? On valmis. Hyvä. Hyvä. Sitten me mennään. Mennään. Onko sä ollut tällaisessa missään koska? En oo. Wow. Me selvitään tästä ihan hyvin. Oi! Noin, ollaan kääntöpaikalla. Wow. Miten hitaasti sä uskot ajaa noin lujaa? En mä tiedä itekään. Ei pidä kyllä kaikki kotona olla, jos tämmöstä vauhtia menee. No, et oo ensimmäinen, joka sanoo, että ei oo. Ja kotoa lähtien. Vähän itsekin jännittää. Oi Jeesus! Me vähän pito paranee, niin kestää vähän nostaa kyytiä tässä. Wow! Eikö se ole kivaa? Siis on! Ihan sairasta! Ei mitään ongelmaa. No ei niin. Wow! Nyt ollaan täällä. Oh. Ihan elossa peli. Oh. Mui. Hyvin pärjäsit. Siihen. Kiitos. Ole hyvä. Ole hyvä. Ihan sairasta. Vähän tarvitaan. Ihan pikkasen joo. Ei pahasti. Että mukavaa oli. Oli. Ihan siis, ei vitsi. No, mitkä fiilikset? Siis ihan sairas. Tuolla vähän meinas ottaa penkkani aika läheltä, mutta siis... Kenen syy oli? Kartanlukija vai kuski? Varmaan kartanlukija. Siis...